Passa se kivi. Ajaa tänne vähän, ajetaan pikkusen ylöspäin, niin mä laitan. Mikä siihen tuli? Yritäis tuon kentäjä. Niinpä tietysti. Kumpa sitä tissistä jo mulle. Ota vaihe pois päin. Irtos pensalet koko tosta konnesta. Se liiti. Noni. Nyt taas vaihe päälle anna mennä. Ei viitä vielä. Joko nyt pystyy antaa kaasua. Lämme keskelle jokia vielä. Pysty kantaa kaasua. Pysty. No niin, nyt meni. Jänniä hetkiä edelleen. Mitä senttiä? Tästä vähän matkaa huonetta, niin aika. Joo. Mä te kaikilla näin. Niin, niin. Mutta ajaa. Ajaa vaan tuonne. Ajaa vaan tuonne. Ajaa vaan tuonne. Aukaa laki! Kuinka mie? No, hyvä. Ota se viereinen vapaa siitä perävapaa pois. Lähtekö irti? Ei lähte. Ei, on se siellä. Ehkä. Joo, näin. Alako uimaan vastaan vissi. Häh? Mä katsotaan. Onko sillä enää mitään? On siellä vielä joku. Ha?
vaan hyvin runtua sitten. Jarru antaa periksi. Oho, se on koijari vittu. Oisko? Ei ole. Marja! Äkään! No, anna olla siinä. Katsotaan miten käy. Hinataan vähän. No, mä laskeun tuohon ja niemennokkaa ottaa tämän. Älä päästä venneelle. No. Hyvin vettä. Jarru laulaa. Onko liian löysällä se jarru? Oh. Pistä vähän jarrua enemmän. Justis. Hyppää. Hyppää. Siinä meni kuule live-shot päin helvettiä. Älä kirvaa, meillä on kato kamera päällä. Oothan nappi editoja ja fliipisi. Niin joo. Koko ajan piip. Nyt se piip. No, pidä taas siimaa tiukka. Tällä on vähän enemmän virtaa. On vähän vikkiä. Kauhia me Suomi. Anna olla siinä. Katsotaan mihin se lähtee. Joo, pidät siinä vaan. Hyvän matkan päässä venneestä, kun sitä vähän aikaa piettää, niin se väsyy siitä ja alkaa näyttää kylkiä. Niin se voidaan hinata se ranta. Kuka alkas väsyä? Joo. Katsotaan, jos tuo haavi kokoinen, niin voi olla, että saadaan se haavisakin otettua. No. Ei vaan tajaa olla haavikokoinen. Varmaan se 8. Oli veokki, se on tuo. Ehkä vähän turhan kookas haavi. Ottaa tuonne poukamaan tuonne alas. Laskeuttaa vai? Ranta. Joo. Talutellaan. Pietät vaan siinä sitä kevyesti, niin tää laskeutuu tämä hässäkä tuonne. Kalan taluttelu on menossa. Marjassa oli tämäkin. Te mitään, jatketaan harjoituksia. Mä vään tonne poukamaan. Mä vään nyt poikittain tuosta. Kala on vähän eri mieltä. Tulee se, kun tasaisesti jo taluttaa ne. Niin.
kovasti sillä on voimaa vielä. Perkele, välillä tulee pikku burste. Ei ole vielä tässä kylkiä näyttänyt. Vaan pidät koko ajan tiukalla, että se ei pääse vetämään kivien väliin itseänsä. No nyt alkaa olla väsynyt, pyörähti ja... Pyörähti joo. Seiso vaan vettä ja aletaan katsomaan, että miltä se kala näyttää. Tilanne on vakava. Huolestuttava, mutta vakava. Melkoista kivikkoa. No ei se mitään. Pidät vaan jännitystä vavaansa. Jaha. Ei tajuta päässä tästä rantaa vielä. Täyttiä uusi reitti. Vähän täällä lillut. Joo, se alkaa olleen väsyn. Tähän on semmonen väli, että pääsis venneellä pikkusen lähen. On suoraan nyt. Vai? Joo, se on. Osu. Hukkapätkä. Punamusta. Vielä se jaksa. Istuskele Arttu vaan siihen. Minä en liiku mihin. Minä en liiku mihin. Ei siinä nyt niin kauhean kauan aikaa mennyt. Me mietin jo hiljaa mielestä, että kohta raukas. Silloinhan se lähti. Ei. Otetaan tuo tuohon. Mulla on kamera. On mulla kamerakin käynnissä koko ajan. Alright. Annatko vavaa? Annatko Arttu vavaa minulle ja tuut itse otat Letermanin sieltä mukaan. Ja... No tulee hakemaan. Eikö? Mä en pysty. Siitä vähän löysää. Ja... Mä otan tästä kiinni. No niin, hyvä. Mä menen venneen alle. Älä tipu. Se oli lähellä. Mennättiin venneen. Tuo pitää editoida pois. Hei. Rauhassa, rauha. Sulla on niin paljon vissiin vaatetta päälle. No niin, tässä on tämä. Sitten lähet vaan pettelen vapaan kanssa ylhäällä vähän siihen. Onko? Onpa tietenkin. Se on siellä. Lähtekö pois? Taluta. Joo, no niin nyt pakittele pikkuhiljaa kävelemällä taaksepäin. Ja pidetä vappaa tälle. Niin. Se on siellä nyt. Ai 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 ai. No niin, nyt se on venneellä. Nyt ollaan kuule huutamassa hukassa. Nyt täältä alta menee vavaan kanssa. Vähän liian ahtaaksi meni tämä homma. Ja nyt te otetaan se tuota. Ja kiinni peruta. Mä menen ja veät tänne näin. Kato, kun ei halua. Siinä pidet. Hyvä. Ei enää.
Ani. Ei ole paha väri. Hukkapätkä ja punamusta. Mitä lieni? 6-7 kiloa. Kyllä teetettiin. Ne on tuo rantaa vetäminen semmoista, että arpapeli.